Tässä on tää mun peräkärrykomelo. Siinä on aika pitkät tikkaat, niin ehkä nähdään, että mitä tarkoitusta varten nekin on tehty. Otettu mukaan. No niin. 2 päivää olin täällä työleri 3. Niin. Eihän mä jaksanut kuvata. Hyvä, että jaksoi tehdä ne hommat. Eli nää on vanhoja puita nää. Se on aika kuivia. Ne mä otin mukaan. Ja tätä varten oli nää tikkaat. Mä siirrän niitä edestakas. En mä niitä käyttänyt ollenkaan. Mun piti aitan kattoa panna naulujen tilalle ruuveja, mutta se jäi ei jaksanut. Tämmöistä metsää täällä on. Mä monta vuotta mietin, että vitsikö olisi omaa metsää, niin sit tuli itse asiassa myyntiin tämmönen pläntti ja se oli huutokauppa ja en mä edes nähnyt tätä, käynyt edes katsomassa eikä valokuvissa näkynyt mitään. Niin ihan kiva koivikko. Tätä tullaan nyt koneellisesti harventaa tänä kesänä tai ensi kesänä. Ja. Sitten sen metsän lisäksi, niin toikin on hienoa koivikko. Niin. Täällä on tämmönen päärakennus, missä on tää vasenlaita, niin tupakeittiö, niin se on pilattu sillä, että sinne on pantu muovimatto lankkulattian päälle. Niin se lankkulattian alla oleva eristesahapuru on ihan musta. Tuossa on mun pikku männikkö. Tää on vaan niinku lehtomainen maapohja, niin ne ei oikein, niistä tulee vähän semmosia outoja mäntyjä, semmosia pehmeitä tai jotain. Joo. Sitten täällä on tämmönen hiekkakasa. Kiitos vaan niille, joka tän on aikoinaan tehnyt. Nyt mä sain sitten tämmösen leikkipaikan. Siellä on toinen pikku allas. Sitten mä oon istuttanut tänne koivuja. Tossa varmaan näkyy koivuja tuolla. Tässä onnistui ihan hyvin tässä talon takana, mutta sitten tuolla navetan edessä, niin siellä ne ei oikein lähtenyt käyntiin. Tässä on tämmönen aitta. Kattoa mun piti niinku, mä oon tuon alimman rivin, mä oon niinku laittanut ruuvit. Mutta pitäisi noita seuraavia rivejä laittaa. Ja ei mennä nyt näihin sisälle, niin. Riittää sitten seuraavallekin videolle aihetta. Mut joku omistaja tässä on ollut, joka on kerännyt tänne tämmöstä roinaa. Mut se, onko siinä? Mut se mitä mä tein täällä, niin tässä vähän näkyy tätä. Mä sain harvennettua taas tätä männikköä. Männikköä sit pikkasen ja sit mä panin tonne kattopeltien alle nyt tämänkertaiset sahaukset ja sit mä vedin semmoset pitkittäissahaukset niihin puihin. Niin. Ettei vaikka kuivuis. Seuraavalla kerralla kun tulee, niin sit saa kuivempaa puuta raudattua sinne mökille, sinne työleiri 1. Täällä on tämmönen hiekkakuoppa. Ja hiekkakuopassa on aina jääkaappipakasti, niin täälläkin kuuluu sit olla sellainen. Joo, tähän niitylle mä 2 vuotta sitten istutin koivua. Sanotaan ehkä 40% onnistu. Mä en tajunnut sitä, että ne koivun taimenet pitää lehtomaisessa maaperässä, niin ne pitää merkitä. Et sä löydät tuot pöheiköstä sitten, kun sä loppukesästä menet heinäämään sitä, niin et sä niitä, ne on tukehtunut. Nyt on mökkinaapurin kanssa puhuttu, että se kävisi nyt heinäämässä, kun mä ensi keväänä istutaan uudestaan osa. No, oppirahat pitää aina maksaa.
Täällä mun jää tämmösiä hyviä koivuja niinku rasiin kaadettuna, että se imis noin lehdet sitten se nesteen pois. Mä yritän syksyllä tulla hakemaan nämä pois. Tätäkin mä sain vähän harvennettu, mutta on tää vieläkin liian tiheä. Tuolla itse asiassa menee tommonen joki. No joo, ihan joki on, mutta puro. Puro menee täällä perällä. Tässä jostain syystä täällä on 2 kaivoa. Ihan kuin tässä olisi ollut joku pumppu tuolla sisällä. Täällä menee tänne pikkuinen puro. Keväällä se varmaan solisee enemmän. Nyt se vaan menee vähän hitaammin. Sitten mä säästin, tuossa on tommonen hieno männikkö ton. Jaha, nyt onkin riskaapeli hommaa kävellä täällä, kun ei ole kunnon kenkiä. Täällä on tämmönen vanha sauna. Mä en tiedä näkyykö tuolla takana niin hieno männikkö, niin sen mä oon vielä säästänyt. On se niin kivan näköinen. Joo, no tossa on kato 1 koivu. Se on lähtenyt siitä, mutta suuri osa tästäkin, niin ei ne tuolla. Ne pitää heinätä varmaan 2 kertaa vuodessa. Eli heinääminen on sitä, että sun pitää talloa sit ympäriltä vaan heinä pois. Ei se muuten kasva. Se tukehtuu se koivu. Tässä on varmaan ollut jotain mansikkaviljelyä, mutta täällä on tämmönen muoviala. On siinä joku koivu on lähtenyt kyllä. Mut ei auta. Tässä on taas niin kuuma paikka, että ne on sitten taas kuivunut. Paitsi tää koivu. Ja sitten tää alue, niin siinäkään ei kun satunnaisia koivuja on lähtenyt kasvamaan. Mutta kaikista kovin koivu 2 kesää kasvanut. 23 kesää ja 24. Ihan tänne. Tää on semmonen 1,5 metriä korkea jo. Kyllä mä oon sen istuttanut, kun siinä on mätäs. Ja sittenhän jokaisella kaupunkilaisella pitää luonnollisesti olla oma navetta. Mikä kaupunkilainen se semmonen ole omaa navettaa. Tää on linnunpesi. Kohta tulee varmaan päähän. No, mennään karkuun. Tai linnunpesi siellä oli. Tuossa on varmaan ollut jotain heinää tai jotain tossa päässä. Sitten täällä toisessa päässä on sitten tuota raosta äsken katsottiin. Roina on paikka täällä. Täällä on lisää roinaa. Ja sitten tää on sitten niinku navetta. On tässä joku määrä jotain eläimiä. Ihan tässä olisi niinku 3 karsinaa. Missä se hevonen sitten? Sitten tänne on ne jätökset heitetty.
Se on iso kuin mikä. Mutta ei mitään, niin nyt mä lähden jatkamaan lataamaan akkujani. Niin. Tehdään tästä parempi video sitten joku kerta. Vähän enemmän. Sitten täällä on tommonen, mikä se on, kylmäkellari, maakellari tyyppinen. On tossa. Mutta ei mitään, näihin kuvia tunnelmiin. Niin tämmönen on tää työleiri numero 3.